Sen koska pysähtyy sydäntä. Ei. Se oli ihan vahva, kun se oikeesti kuolee. Vasta. Se on liian vahva. Kyllähän itse tiedät. Se on se, kun se täysin ilmeisesti näin housua. No, ai näin on. Kyllä meidän mainos. Ota se nyt vittu se foto. Kato mikä mainoskuva. Emmi. Saanko sä? Mikva myyntä on Tampeleen hotelleksi vastikkeelle, kun mainoskuva on 16 tonnia, niin varmaan hinnoittelee se tuo. Globaalin käyttöoikeudet 15 000 vuotta. Nyt kerro ennen ton keissyn. Kerropa. Älä nyt just kun mä otan video, jos se on salaista. Itse. Mut. Lä. Inte bortse, että se on sitten ääneen pois. No niin, eli sä otat tosta luu. Noin. Jos.